Kappas, minun pitää mennä nyt töihin. Muista, älä mennä mihinkään kauhukauppoille. Joo, blä blä. Heippa. No heippa, blä blä. Minäpä menen, en välitä mistään puheista. No hei, mitä saisi olla? Voisin ostaa tämän. Okei, se maksaa 5 euroa. Tossa. Okei, tikin. Kiitos. Hyvä. Ti. Nyt minä laitan tämän levyn tänne CD-levysoittimeen. Vai mikä tämä on? Niin, kuningas humppaa. Väärä levy. Piti ottaa jotain ihanan kauheaa. No, ensi kerralla sitten parempi onni. No, mennään nyt palauttamaan tämän takaisin. Ti. Palautan tämän. Okei, tässä sinun rahasi 5 euroa. Kiitos. No tulepa sitten tänne. Tossa. Niin. Voisit ostaa tämän. Okei, mä haluankin. Kiitos avustus. Ole hyvä. Mä ostan tän. Muista, että se voi olla, että vain vanhempien kanssa, koska tässä voi käydä kamalasti vielä. No okei, mutta mä ostan se silti. Okei, se maksaa 100 euroa. No onhan mun 100 euroa. Tiks, kiitti. Ja nyt te kuuntelemaan kauheita tapahtumia. Noin avataan tämä uudelleen. Tai yritetään saada tämä avautuksi täällä. Toivottavasti tää ei ole kuningasjumppaata uudelleen. Okei. Pinkit kädet löytävät maailman. Pinkit kädet löytävät kaupungin. Pinkit kädet löytävät kotisi. Pinkit kädet löytävät. Pinkit kädet löytävät kotisi. Pinkit kädet löytävät ovesi. Pinkit kädet löytävät sohvasi. Pinkit kädet löytävät uhrinsa. Heippa lallatykäys. Missä se sen pikkukulta nyt on? Mikä tässä lukee? Pinkit kädet tappasivat tyttönne. Loppu. Terveisin myöskin pinkit kädet loppu.